79. 79. Pridjevi 2. Adjektiiveja 2. Imam plavu haljinu na sebi. Minulla on sininen mekko päälläni. Imam crvenu haljinu na sebi. Minulla on punainen mekko päälläni. Imam zelenu haljinu na sebi. Minulla on vihreä mekko päälläni. Kupujem crnu torbu. Minä ostan mustan laukun. Kupujem smeđu torbu. Minä ostan ruskean laukun. Kupujem bijelu torbu. Minä ostan valkoisen laukun. Trebam nov auto. Minä tarvitsen uuden auton. Trebam brz auto. Minä tarvitsen nopean auton. Trebam udoban auto. Minä tarvitsen mukavan auton. Tamo gore stanuje jedna stara žena. Tuolla ylhäällä asuu vanha nainen. Tamo gore stanuje jedna debela žena. Tuolla ylhäällä asuu lihava nainen. Tamo dolje stanuje jedna znatiželjna žena. Tuolla alhaalla asuu utelias nainen. Naši gosti su bili ugodni, prijatni ljudi. Vieraamme olivat mukavaa väkeä. Naši gosti su bili pristojni ljudi. Vieraamme olivat kohteliasta väkeä. Naši gosti su bili zanimljivi ljudi. Vieraamme olivat kiinnostavaa väkeä. Imam dragu djecu. Minulla on kilttejä lapsia. Ali susjedi imaju bezobraznu djecu. Mutta naapureilla on nenäkkäitä lapsia. Jesu li vaša djeca dobra? Ovatko teidän lapsenne kilttejä?